No niin, tänään on se päivä. Harja kaatunut pihalle. Tänään on nimittäin se päivä, kun mennään hakemaan leimaa. Meidän pieneen punaiseen pippuriseen ajoneuvoon. Yes. Muuta kuin odotetaan, että puurot vähän lähtee. Kellonäköjä pitää laittaa oikeaan aikaan. Kello on nyt suunnilleen 4:15. Valokin toimii. Käydään heittää aamujumppa ensin tähän väliin ja sit mennään pojalle ottaa päästöt. Jätetään auto sit sinne. Me lähdetään Noan kanssa tänään koulutukseen Tampereelle ja koulutuksen jälkeen sitten katsotaan, onko leima tullut lappuun. Koulutuksessa on käyty ja niin kuin naamasta näkee, niin taisi tulla hylkyleimasta. Siellä se on hylätty. Elmo Kotelo ruostan vaurioitun vasemmalla takana sisempi. Eli sama paikka, mitä oikealle tehtiin sen takaosaan, se sisempi osa plus ulompi osa. Samanlainen käsittely tehtiin nyt kuskin puolelle ja sitten oli parkkivalo palannut. Jäädään vähän kurkkaa. Siellähän se on. Ja on tosiaan tommonen samanlainen paikka leipastu kuin toiselle puolelle, niin saadaan se huomenna leimalle. Sitten ei silleen paha homma. Se tuli tossa pienessä leimakiukussa painettuu tunnissa toi paikat sinne, niin ei ollut paha homma. Ja nyt mulla on toi ilmastoinnin koeponnistus siellä typellä täytetty ja katsotaan tippuuko paineet. Jos tippuu, niin lähdetään etsiä vuotoa sieltä. Ja huomenna sitten uusinta näytölle. Ja jos ei vuoda, niin sit vaan täytetään ilmastointia. Katsotaan sen toimintaa. Nyt se on ainakin ollut 5 minuuttia suunnilleen tossa. Vielä ei ole tippunut paineet, mutta annetaan sen vielä reilu vartiolla ja katsotaan kuin meidän kanssa käy. Ja budjettiin tuli 30 lisää lovea uusinta näytön takia, mutta katsotaan tuleeko ilmastoinnista vielä jotain muuta lovea kuin kylmäaineet. Pieni tippuminen on havaittu. Lähdettiin suihkuttelemaan vuodoilmaisunestettä. Kävin ihan kaikki putket ja lauhduttimen läpi ja vuotohan sieltä löytyi. Siinä näkyy kuplii toi liitos tosta. Toivottavasti päästään pelkällä tiivisteen vaihdolla. Käyttää liitos auki ja uustaa tiiviste sinne ja kokeillaan sit uudestaan. Voi ei. Löytyi toinen. Lauhdutin. Ai. Sitten ei lähdetäkään erikseen aukot tiivistä, tulee uuden lauhduttimen mukana, mutta katsotaan mitä se aiheutti meidän budjetille. Seuraavaa päivää eletään ja hyväksytty ilman lisähuomautuksia. Yes. Ja sitten lähdetään seuraavaksi paikkaan sitä ilmastointia. Eli ilmastoinnilla kylmäaineet sisään ja testataan tuommoista ilmastoinnin paikka-ainetta. Mä oon pitkään aikaa sitä halunnut jo testaa johonkin autoihin, mutta asiakasautoihin mä en sitä halua testaa, niin nyt sitä on hyvä tämmöisiä testaa. Jos sieltä täräytetään käynnistä ja ilmastointikone lähti tekemään tehtävänsä ja tosiaan tämmöisestä paikka-aineesta on kyse. Eli ilmastointi ensin täytetään, tää ruutataan järjestelmään sen jälkeen sisään ja vartti taisi olla käyttöaika sen jälkeen, niin katsotaan saadaanko korjattua pitäväksi järjestelmä tällä vai ei. Mielenkiinnolla odotan. 38 € oli hinta. Ja Noa kuuli, että mä oon ruvennut jenkkiharrastajaksi, niin sen oli pakko heti saada oma. Ja meistä on nyt tullut tämmösiä ihan todellisia jenkkiautoharrastajia. Kyllä. No vappu lähenee. No mä pääsen ehkä ensi vappuun, mutta niin ensi vuoden vappuun varmaan pääsee.
Vaatii vähän kansipaffia molemmille lohkoille. ei tälle vapulle Amerikasta osa ja pitäisi joku purkaakin tää tässä. No, on tommonen iso lohko ja mulla on pikkulohko, niin heti pitää rupea pullistelemaan. Siellä jenkki harrastaa ja naputtelee. Lemmen laulu. Saatiin ilmastointi täytettyä. Nähdään paineista, että järjestelmä toimii hienosti siellä, niin lähdetään seuraavaksi ruuttaa aine sisään. Siellä se on ulkona nyt hetken käynyt paikka-aineet sisällä, niin ihan jännityksellä odotan, että päästään kohta ottaa sisään ja testaa, miten meidän kävi. Enää ei kupli ollenkaan niistä kohti, mitä huomattiin. Vähän aikaa tuli, mutta sitten loppu, eli paikka-aine toimii, mutta täällä kun lähdetään alinta riviä katsomaan, niin sieltähän paljastui lisää vuotopaikkoja. Eli aika kypsä on lauhdutin. Katsotaan paikkaantuuko ne tässä vielä kun autoa käytetään, mutta pahoin pelkään, että ei. Niin No, pääs kokeilemaan paikka-ainetta, mutta tällä kertaa ei auttanut tukkimaan noita kaikkia todennäköisesti. Mä nyt annan sen vielä huomisen olla ja katsotaan tilanne sitten. Jos näyttää samalta, että vielä kuplii noista uusista paikoista, mitä tuohon tuli, niin sitten lähdetään hommaan uutta lauhdutinta. Joillain kympeillä tulee budjetti paukkumaan. Mutta sille nyt ei voi minkään. Mä haluan, että siinä ilmastointi toimii myyntihetkellä kuitenkin. Huomattavasti kivempi ja rahan arvoisempi vehe silloin, kun ilmastointi toimii. Kyllähän se rupesi vuotaa vielä siinä. Ei sitä jätetty päiväksi. Mä sitä jäi seuraamaan vähäksi aikaa niitä vuotoja tuossa lauhduttimessa, mutta sieltä koko ajan ilmestyi uusia paikkoja, missä se lähti vuotaa. Eli on niin heikossa kunnossa jo toi tuossa keulilla, että ei varmasti olisi tullut pitää, niin mä ilmasin järjestelmät tyhjäksi. Ja huomenna meille pitäisi tulla uusi osa siihen, niin lähdetään nyt purkamaan vanhaa sieltä pois. Tästä tämä muovi ainakin täytyy ottaa pois tieltä. Sitten me päästään aukaiseen hyvin tuo alaliitos tuolta puolelta. Tältä puolelta päästään liitos aukaiseen ihan tuolta sun pystysuuntaan. Sitten näyttää, että jäähytin pitää ottaa ainakin pois kannokkeista, nyt me saadaan sitä tuonne moottoriin päin ja sen jälkeen ehkä tulee tästä raosta sitten koko paketti. Tältä puolelta sitä ei taida saada, siellä menee noin pystyraudat tosta. Mutta tuo liitos pitää aukaista tosiaan tuolta puolelta, minkä takia tuo pitää ottaa. Kertaakaan on vielä tämmöisiä samanlaisia malleja vaihtanut, niin en ole ihan saletti, mutta siltä se nyt näyttäisi. Ja tuolla ylhäällä on sitten ruuvit tossa kohti. Sitten se pystyy kallistamaan tästä lukkopellestä ohi ja sitten vain nostetaan ylös, että tuolta alhaalta se on vaan tommosissa tuteissa alaspäin. Sitten vaan toivotaan, että putket irtoaa, että ne ei ole hapettunut kiinni tonne sisään eikä poikkea sinne. Niinkö joskus käy. Tossa nähdään tosiaan se rupesi tuosta yläreunastakin puskeen läpi. Tuolla nähdään nyt tosiaan tuo alempi kiinnitys. Se lähti hyvin auki sieltä.
Kanta siellä liikkuu suuntaan ja toiseen pari milliä, mutta sitten vähän tuntuu, että pultti ei taas liiku mihinkään. Hei, taas lähtee auki. Seuraavaksi sitten ruvetaan jännittää tosiaan sitä, että tuleeko nuo kylmäaineputket irti vai poikkeaako kärjet. Se on ainakin kiinni. Eipä sekään kyllä liiku, ei yhtään mihinkään. No, kokeillaan varovasti naputella pikkuvasaralla, jos se saisi pyörimään siinä ja pikkuhiljaa nitkuteltua. Otetaan akku irti, niin saadaan tää tehostimen säiliö siirrettyä tuohon akun tilalle pois päältä tai tieltä. Se osuu nyt tuohon jäähettimeen ja tonne päin ei tilaa laittaa alas, se ei taivu, sen saisi tohon noin, mutta akku on nyt tiellä. Se ehkä mahtuu just tulemaan tosta välistä. Vedetään tähän liinaan, että se pitää sitä tuossa sivussa. Sieltä lähti alempi liitos auki. Ehjänä. Ja niin kuin nähdään, niin siellä on tommonen pieni tappi. Tai en tiedä näkyykö tähän videolle, mutta tuossa missä näkyy nyt väriainetta, se on ruuvinreikä, niin sen välissä vähän tuolla päin, niin se estää sen, että putkeekaan ei pääse pyörittelemään, vaan se pitää nitkutella ihan ylöspäin siitä. Sitten yritetään tehdä sama tälle puolelle. Hei. Ja lähti, ehjänä. Hieno homma. Sitten aukaistaan noin ruuvi tuolta ja ruuvi sieltä ja katsotaan mahtuuko se nyt tuosta välistä. Just tuo. Sitten voi varovasti. Noin. Ja siitä. Tässä nähdään nyt tosiaan hyvin, että siitä kun paikka-aine paikkasi pari aikaisempaa reikää tai vuotoa ja autoa käytettiin, niin paine lähtee kasvaa järjestelmässä. Niin alkoi vuotaa todella monesta paikkaa. Melkein kauttaaltaan niin kuin tästä alareunasta. Täällä on vuotopaikkoja ja kunnolla täältä ylhäältä. Tää oli yksinkertaisesti vaan niin hapan. Ja tässä on sama mitä monessa käy, jos alkaa vuotamaan liitos tosta, niin sitä harvoin saa enää tiivistellä pelastettua, koska se johtuu yleensä siitä, että tää tiivistyspinta täällä lähtee hapettumaan, niin se ei ole enää tasainen sitten se pinta, mihin se voi tiivistyä. Jos se kumitiiviste, niin se uusi kumitiiviste ei auta, vaan kokonaan toi vaihto. Mutta tulipahan testattua paikka-aine.
En välttämättä lähde sitä vieläkään kenellekään suosittelemaan. Et yleensä jos lauhdutin vuotaa, niin se rupeaa tosiaan olemaan näin rapsakka, mutta pakko sitten nyt oli kokeilla. Ei mitään, huomenna pitäisi tulla uusi, niin lähdetään sitten asentamaan sitä paikalle, kun se tulee. Siellä meillä on nyt uutta osaa saapuneena tuossa alla. Mä aina tarkistan yleensä päällekkäin nämä osat, että vastaako ne toisiinsa ennen kuin rupeaa istuttaa, kun ne on monesti hyvin samannäköisiä. Mutta sitten joskus voi tarvikemalleissa olla eroavaisuuksia, mikä huomaa nyt tässäkin. Tässä on nyt alaosa tossa kohti aika lailla samassa linjassa. Kuivain menee samassa kohti. Putken kiinnitys menee samassa kohti. Mut sit täällä pari senttiä sivussa on yläkiinnikkeet. Ja täällä nähdään tää sama, niin putken kiinnitykset samassa kohti. Tuo. Ja pari senttiä alempana täällä. Ärsyttävää. Muuten niin kuin näyttäisi istuva kaikkialta. Ja pitää vielä tönäreen mittaan nämä putkihommat, niin jos nekin täsmää, että niissä on sama halkaisen, niin sitten pitää kyllä miettiä, että mitä tehdään. Että laittaako me tää ja sitten vaan kiinnittää tai tehdään uudet kiinnikkeet tuohon yläpäähän vai mikä tässä on se ratkaisu. Näitä eihän liikaa ollut tarjolla eri toimittajille näitä osia. Niin jos noin putket vaan täsmää, niin sit se voi olla, että yrittää laittaa tähän. Siellä se on sitten istutettuna paikalleen. Uudet O-renkaat on laitettu putkiin. Putket istuu hyvin tiiviisti sinne. Alakiinnikkeet, mihin oli ne kumitutit, niihin istuu täydellisesti. Leveys on hyvä, korkeus on hyvä. Mutta sitten ainut on tosiaan toi yläkiinnitys. Tossa näkyy toi ruuvi, mistä se alun perin pitäisi mennä, niin se on sen noin 2 senttiä liian alhaalla tässä uudessa. Sitten joko mä vedän tähän ison prikan, että se reuna painaa tosta sitä kiinni tonne, tai sitten pienet lattaradan pätkät leikkaa ja sillä. Niin kokeilen varmaan eka sillä prikalla, että jos se istuu sillä hyvin, niin se riittää kyllä. Et se puristusvoimahan ei mikään älytön tarvii olla tuohon keulaa kohti, että kunhan se ei pääse värisemään ylimääräisiä siellä ja rimat ei ota mihinkään kiinni. Konepeli tunnistinjohto pitää laittaa jotenkin nipparilla tuohon. Se näköjään pääsee tuulessa ottaa tuohon yläreunaan, ei hankaa puhki sitten ajan kanssa. No niin, sehän istuu sinne kun nakutettu ja molemmin puolin on isot prikat laitettu tonne, että se painaa sitä noista kiinnikkeistä tuohon peltiä päin. Niin se on siellä jämpti, se ei siitä liikahan mihinkään. Sitten vaan ilmastointikone laulamaan. Quality approved. Certified best choice. Silloin se on pakko uskoa, että siellä on nyt paras valinta tolle osalle. Jos paketissa kerran niin lukee. Siellä alkaa nyt olla vartin verran vedetty alipainetta sinne ja lukemat on sen verran hyvät, että on erittäin toiveikas, että liitokset ja kaikki tulee pitämään. Minkä vuoksi mä oon jo kasannut täällä kaikki takaisin paikalleen. Ja kohta nähdään totuus sitten, että sitten kun kaasut laitetaan sisään, ennen kuin edes käynnistellään mitään, niin järjestelmässähän on silloin lepotilassa jo 5 baaria noin painetta. Niin katsotaan siinä vaiheessa jo nämä molemmat liitokset täältä molemmin puolin. Mistä me tiedetään, onko korjaus onnistunut vai ei. Ja oli lopputulos mikä tahansa, niin sen jälkeen mä ajattelin lähteä täytpäivät kotiin. Tässä on nyt jonkun aikaa tullut painettua tämmösiä 12-14 tuntisia päiviä, niin tänään voisi tehdä vaan, mitä se kello on, tulee 6, mä tulin 5:30 töihin, niin onhan siinä taas 12 tuntia näköjään mennyt sitten. Eiköhän se rupea riittää tälle päivään. Tänään vähän kevyempi päivä ja
huomenna sitten taas uusiksi. Totuuden hetki koittaa. Siellä on tosiaan 5 paaria painetta ja siellä ei vielä ainakaan kupli mihinkään. Se kyllä tuntuikin niin hyvin istuvalta, että ei todennäköisesti kupliikkaa. Sitten jos meillä riittäisi neste vielä tuonne asti. Noin. Eikä tuu kuplaa sieltäkään. Voi pojat. Voi pojat. Nyt on ilmastointipuolikin hanskassa. Siitä kun lähdetään miettimään, niin joku saa auton, missä on just vaihdettu jakopää, moottoriöljyt vaihdettu, ilmansuodatti, raitsilmansuodatti, ilmastointi on huolettu. Ja yleensä yleinen osa, mikä menee, lauhdutin on vaihdettu, jäähdytin on tuore, kompressori on tuore. Just leimattu. Mitä muuta vielä voi kaivata? Mä lähden nyt hyvin mielin kotiin. Katsotaan, jos huomenna jaksaisi hinkkaa sitten nuo lamput tosta. Ei niissäkään tullut mitään sanomista leimalla ja valovoima riitti, mutta vähän saa kivemman näköiseksi auto, kun nuo yläreunan haalistumat tosta ottaa pois. Nyt on umpiot pyyhitty ipalla läpi ja ei sillä oluella. Varsinkin täältä sivusuunnasta kun katsoo, niin näkyy hyvin nyt tuon sameisuuden näissä umpioissa. Lähdetään vähän peittelemään puskureita suojaksi, sitten ruvetaan hinkkaan. On siinä vähän se ero. Ei se nyt tekee mikään näyttelytaso ole. Sitä pitäisi hinkata aika paljon, että siitä saisi niinku ihan peilin, mutta sitä tässä nyt ei haeta. Vaan haetaan semmoista yleissiistiä kuitenkin. Hyvinhän se muuttuu. Nyt voi verrata tuohon sivunäkymään tosiaan. Apukuskin puolesta ei ihan niin hyvä tullut. Tähän mä käytin huomattavasti enemmän aikaa hinkkaamiseen. Mutta täysin riittävä. Muutama viikko vierähti oikeita töitä tehdessä ja nyt saatiin taas
jenkki takas touhuttavaksi. Ja mitään muutahan siinä ei enää jäljellä kuin se helmojen käsittely. Eli pintaruostet pyyhitään pois ja sit laittaa CRC:n semmoset ruosteaineet siihen päälle ja sitten maali ja massa sitten. Oho, mitäs siellä vilahtikaan taustalla. Elikkä tommonen CRC Rust Seal. Ensimmäistä kertaa käytän. Oli aika arvokas purkki, kun 70 oli hintaa. Toivottavasti skulaa. Elikkä pintaruostet veke, tää siihen pintaan. Parissa tunnissa sen pitäisi kuivaa sille, että siihen voi maalaa ylitte ja jatketaan sitten laitteen eli-ikää sen osalta. Lähdetään touhuille. Ei saisi yrittää tehdä liian hyvää. Tänne tuli peräosaan uusi reikä. Ei muuta kuin uudestaan hitsipilliin. Niin nyt sitä taas harmittaa, kun lähti tähän. Mutta ei se mitään, hitsataan vielä yksi paikka. Tai itse asiassa toinen puoli pitää vielä hioda ja katsoa sit se. Täältä on nyt niinku pyyhkästä muuten koko matkalta nää kostealut ja lähdetään tätä levittelemään sit siihen. Siinä on tosiaan nyt levitettynä noille kaikille pinnoille, missä oli sitten roste alkuun. Se vetää sen tommoseksi ihan mustaksi. Ja pari tuntia oli tosiaan ilmoitettu kuivumisaikaa, että se voi maalata ylitte, mutta mä tein ton nyt sillä lailla, että mä menen huomenna aamulla töihin ja vedän tuohon hitsipaikan. Mä kerkesin viedä jo korjauspellit sinne. Mennään se tekemään, niin sitten samalla kerralla maalataan ja massataan koko helma kerralla. Toiselle puolelle tuli täsmälleen samaa kohti reikä. Eli 2 paikkaa pitää vielä tehdä ja se tietää huomenna lauantaina aikaisin heräämistä ja äkkiä pajalle heittää täpit sinne ja sitten maalit ja massat niskaan, niin auto rupesi vihdoin viimein olla siinä kohti myyntiä. Ja mä mietin alkuun, että laitetaan ihan ensiksi huutokauppaan tää. Ja katsotaan kuin siellä käy. Meneekö siellä kaupaksi vai laitetaanko sitten toisaalle. Tässä nähdään nyt hyvin miten se aine on vaikuttanut. Tässä ei ole pinnalla mitään muuta kuin se CRC-aine, mitä eilen laitettiin. Se on vetänyt tuon alueen tosiaan ihan mustaksi ja se on tommonen ihan kivikova. Ihan mielenkiintoista olisi nähdä omassa käytössä, että kuin hyvin tämä auttaa. Pitää johonkin omiinkin autoihin testata, missä on ruoste alku. Ja ensimmäinen kerta tosiaan, kun itse käytän Mutta sitä oli netissä kehuttu ja hinta oli ainakin kohtalainen, ehkä se jotain kieli. Siihen tosiaan molemmin puolin samalla kohtaa paikat, niin saadaan helmat sitten viimeisen päälle tikkiin ja vihdoin myynti. No niin, ensimmäinen puoli tehtynä ja sitten toiselle puolelle samanlaista. Tästä mä nyt noita saumoja vähän hiona olemassa, koska tää tulee vähän enemmän näkyviin tänne ulkopuolelle. Sekin kyllä tasoittuu ihan hyvin, kun se on massat päälle sitten. Toiselle puolelle vielä sama ja sitten maaliin ja massaa pintaan. Nyt olisi vihdoin mätähommat valmiina.
Siellä on myös toisella puolella lappu ja mä heti hapot siihen niskaan saumoihin ja annetaan sen kuivaa. Sitten tulee pohjamaali, pintamaali ja koko helmaan massat molemmin puolin. Sitten huutokauppaa kohti. Totta kai se pitää vielä pesasta, mutta sitä mä en jaksa edes kuvata. Se on jotenkin yksi semmosista töistä, mistä mä en tykkää yhtään. Auton peseminen. En edes omien autojen pesemisestä. Mut näin se vaan on tehtävä. Tässä oli onneksi sisäputsi tehty ton liikkeen puolesta, mistä mä sen ostin, niin sisusta on siistis kunnossa, niin sinne ei tarvi mennä kajoamaan. Mutta mä nyt vaihtelen renkaita vähän muihin autoihin täällä sillä aikaa odottelen tuo kuivaa, että päästään vetämään maaliin sitten. Nyt toinen puoli ja pari kerrosta tätä ja sitten pintamaali. Ja sitten mustaa pintaa. Tämän jälkeen mä otankin sitten auton alas nosturilta ja putsaan koko helman sitten vielä liasta ja sitten massataan. Helpompi massata maassa, niin ei ole kaikki nosturin varret sun muut sitten massalääkissä. Hyvä siitä tulee. Kunnon ravistelut tässä näin, ihastellaan samalla autoon. Niin saadaan kuulat liikkumaan. Massa sekoittumaan. Sitten lähdetään ruikkimaan sitä. No niin. Eiköhän se nyt sitten kelpaa. Nyt olisi seuraava päivä. Massat on hyvin kuivunut siinä, niin päästiin pesemään auto. Siinähän se tällä hetkellä nyt komeilee. Eli ilmastointi toimii. Se on nyt kohta kuukauden päivät kylmäaineet ollut sisällä, niin tiedetään, että muita vuotoja siellä nyt ei oo. Jonkun verran tietysti tien myötä tullutta käytön jälkeen. Tuolla on jotain pieniä naarmuja puskurissa. Katossa on tämmöstä ihme naarmua. En tiedä, onko skrapalla pyyhitty sitä talvisin vai mitä on tehty. Mutta yleisilmeltään muuten kyllä niin kuin erittäin siisti. Jotain ihan snadeen ruostealkuja jossain, mutta se kuuluu ikää. Kiveiskui konepellissä, niitä nyt ei oikein voi välttää. Ja tosiaan sisustaan täysin ehyt ja muutenkin toimiva auto. Ja tosiaan oli sen vähän reilu 150 tonnia kilsoja siellä. Tämmönen oli ensimmäisen auto kunnostusmatka. Se on mun osalta nyt hoidettu tähän pisteeseen, missä nyt on. Ja nyt laitetaan se myyntiin. Tuohon alle tulee linkit huutokauppaan, mihin tää nyt alkuun menee. Ja toivotaan, että huutokaupan kautta auto löytää uuden kodin. Jollekin, joka arvostaa juuri läpikäytyä suht pienelle kilsoilla olevaa peruskulkinetta. Ei muuta kuin lähdetään jännittämään sitä itse huutokauppaa.